Lean of Peak-laihennus. Ja nyt lennetään melko korkealla, lentopinta 100. Autopilotti on valittu päälle tällä kertaa heading- ja alt-moodeissa. Ja true airspeedia meillä on 139 knotsia tällä hetkellä. Nyt kun ollaan näin korkealla, niin täältä moottorivalvontapuolelta nähdään, että vaikka kaasu on lähes kokonaan auki, niin 64% on vaan tehoa. Eli se tulee olemaan meidän lähtöteho nyt sitten tässä laihennuksessa. Fuel flow on tällä hetkellä seoksen ollessa täysin rikkaalla 13,5 gallonaa tunnissa. Ja nyt yksinkertaisesti laihennus lähtee tästä silleen, että valitaan täältä Lean Assist. Näin. Looking for first peak. Ja mä lähden samalla sitten täältä seosvipua noin 1 millimetri sekunnissa hivuttamaan laihemmalle. Looking for first peak. Ja kun ensimmäinen piikki löytyy, niin sitä vastaava lämpötilatolppa muuttuu täällä sinisen väriseksi täällä näytöllä. Sieltä löytyi Peak Detected, se muuttui siniseksi, sitten pikkuhiljaa muut sylinterit myöskin tulevat piikkiin ja ne muuttuu sitä muuta mukaan sinisiksi. Ja nyt me odotetaan vaan, että laajennetaan niin kauan, että viimeinen sylinteri, niin kuin se nyt sanoo tuo Looking for Last Peak, niin se saavuttaa sen piikin, jonka jälkeen nyt se sanoo Last Peak Detected ja sitten laajennetaan niin kauan, kunnes tämä neliöity luku täällä on -20 astetta. Näin. Pysäytetään laihennus siihen. Odotetaan rauhassa. Ja pitäisi siitä mennä. Laskea vielä pienellä viiveellä lisää. Meillä on normaalisti tavoite, että se olisi siellä -30, -50 Fahrenheitin välillä, mutta tää -29, no se tosta varmaan vielä menee -30, tää on ihan ok. Tuolla lukee Best Economy ja sitten voidaan täältä ristiin tarkistaa, että fuel flow on noin 8,4 gallonaa tunnissa, 60% teho. Ja nyt jos katsotaan täältä, niin true airspeed 135 knotsia, mikä tällä korkeudella niin on semmoinen tyypillinen, mikä saadaan, kun Lean of Peak-laajennuksella lennetään. Sitten tästä laajennusmoodista mennään yksinkertaisesti pois valitsemalla täältä joko Absolute tai Normalize. Minä valitsen Normalize, koska se on siinä mielessä mukava, että nyt se ikään kuin normalisoi nämä lämpötilan näytöt siihen vallitsevaan lämpötilaa, ja jos siinä tapahtuu poikkeaminen, niin näkyy sitten tässä näin. Ja sitten voidaan vaihtaa takaisin navigointinäytölle, ja nyt täällä näkyy niin statuksena Economy, eli tarkoittaa sitä, että me ollaan nyt Best Economy-laajennus tehty. Näin.